olen tuossa yrittänyt pysyä tästä Kreikan tilanteesta nyt mahdollisimman kaukana niin kuin poliittisessa ja taloudellisessa mielessä, mutta tuossa viikonloppuna sitten päätin ottaa asiat viimeinkin niin kuin omiin näppeihin ja rakastin sitä, että oli viimeinkin niin kuin oma-aloitteinen asiassa. Joten päätin sitten siitä mennä alakertaan ja mennä naapurissa olevaan kreikkalaiseen ravintolaan. Astuin ravintolaan sisään ja aloin sitten huutelemaan siinä ovella, että no niin Jorgos Korgos, että nyt alkaa kuolon tanssi. Ja sieltä tuli semmonen aika suomalaisen näköinen mies sitten keittiöstä ja kysyi, että anteeksi mitä? Että haluatteko niinku istua? Mä huomasin siinä vaiheessa, että mä olen hyvin iso suomalaisen miehen kanssa kahdestaan tyhjässä kreikkalaisessa ravintolassa 9 aikaa perjantai-illasta. Niin päätin sitten mennä kotiin ja olla mahdollisimman hiljaa lopuiltaa. Mutta otin kuitenkin homma omin näppeihin siinä. Se oli ehkä toi sun lopullinen ratkaisu, ehkä ihan viisas lähteä sitten kotiin. Olikohan alkoholilla osuutta asiassa? Alkoholilla oli ehkä jonkinlaista pientä semmoista, sanotaan voitelyöljymäistä, niin kuin, katasoivaa voimaa siinä, mutta alku ja idea oli semmoinen, että mä kohtaan siellä semmoisen 155-senttisen, hyvin karvaisen niin kuin sydämensä fetalla vuoranneen kreikkalaisen miehen, mutta... Työn vieroksujan. Niin, työn vieroksuja ja kuittihäslääjän, mutta hän ei ollut paikalla selvästikään. No harmin paikka. Olit siis heittänyt ousot huiviin ja lähtenyt rehentelemään, mutta tuli sitten Akille niin sanotusti takkiin tässä tapauksessa. Ja siitä menin kotiin vielä ja tyhjensi niinku pöydän rakialla vielä, että siinä ei tarvinnut sitten toisenakaan päivänä kauheasti puhua.